Yo people, here's your boy Sanchito. Mulla oli 3 päivää käyty. Mä päätin kuvat tänään teille tällaisen videon, missä mä kerron mun omasta kämpästä. Joten lähdetäänpäs rundille. Ja mä oon itse asiassa kuvannut tätä alkuun jo, oisko 20 minuuttia. Mulla on ihan helvetin kylmä, joten tyydytään sitten tähän näin. Ja siis tosiaan meidän etupiha on mun mielestä aika nätti. Tässä on tosi paljon syksyisiä sävyjä, lehtiä joka puolella. Jep, joten lähdetään mennä sisälle. Sisälle päin. Op. Joo. Tässä kun me kävellään sisällä, päästään pikkueteiseen, missä on mun kengät ja varmasti jonkun toisenkin kengät. Mulla on tosi paljon kenkiä, jopa 3 paria. Mutta eniten mä käytän näitä. Nämä on mun lempparit. Näitä mä oon käyttänyt jo viimeiset 4 kuukautta putkeen. Kertaakaan pettänyt niitä. Okei. Joten tällainen aika basic pikkueteinä, jossa ylhäällä on Jeesus. Alright. Sitten kun me kävellään tästä pikkueteisestä pois, niin päästään toiseen eteiseen, jossa on siis 3 ovea. Tossa on 1 ovi, joka vie mun pikkusiskon pinkkiin valtakuntaa. Tässä on toinen ovi, joka aukaisee meille tien maagiseen vessaan. Ihan helvetin maaginen vessa. Sitten tässä on 3 ovi, jonka sisällä me just mennään. Ja täällä on mun vanhempien huone, josta mun pikkusisko kuulee varmasti ääniä, koska mun vanhemmat puhuu tosi lujaa aina iltaisin. Täällä on pyhä mies ja mikkihiiri tapelit. Hop. Tässä me saavuttiin olohuoneeseen, jossa on papukait. Nää papukait on tosi ihania. Varsinkin tää Salmon, joka on helvetin aggressiivinen, vaikka se on asunut meillä 8 vuotta. Tää Rokki, se on paljon kivempi. Mä en jaksa nyt ottaa niitä tosta häkistä pois. Okei, pitkien vaivojen jälkeen me saatiin kaveri tähän mukaan, joten lähdetään seikkailemaan eteenpäin. Ai ja helvetti. Musta tuntuu, että se ei kovin innoissaan tästä ideasta. Koska yleensä se on rauhallisesti tuolla oman kamunsa kanssa. Mutta nyt se kamu jäi yksin. Joten niin, lähdetään matkaa kohti keittiötä. Eiks niin? Joo. Keittiöstä meillä löytyy vaikka mitä ja mitä. Jopa jääkaappi. 2. Ja minä. Vitosluokut. Jääkaapissa meiltä löytyy kaikkea muuta kuin ruokaa. Ja toisesta jääkaapista myös. Sitten tässä on toinen eteinen, jossa aina viipyy meidän koira, kun me ollaan perseilemässä töissä tai koulussa. Ja me yleensä jätetään sillä tää vessa auki, jotta sillä olisi enemmän tilaa. Laitetaan yleensä tuohon vettä ja kaikkea paskaa. Haha! Aktimelta. Suihkusta pääsee mun huoneeseen. Opa! Tää vaikuttaa aikamoiselta kellarilta. Ja tää on aika sotkunen. Niin, tää on aina sotkunen. Mä en halua lähteä siivoa tätä, koska muuten mä oisin kusettanut teitä, että tää olisi joskus siisti. Tää ei oo ikinä siisti. Ja täältä löytyy telkkari, joka ei pitäisi olla täällä. Pleikka 4, pleikkari ohjain, pleikkari kuulokkeet ja FIFA 17. Kaikki mitä jätkä tarvitsee. Tässä ovat mun lukiokaverit, tai siis pieni osa niistä. Tässä on motivoiva taulu, joka ei ole ikinä auttanut mua motivoitumaan mihinkään. Tässä olen minä, Alfa Uros. Tässä on mun Mäkki, jolla mä editoin teille videoita, joita te voisitte sitten dislikeata. Tässä on pallo. Yeah boy, yeah! Sinne meni. Päästiin takas olkkariin. Jos chillaa mun kitara. Joo, basically tää rundi oli tässä. Jos sä tykkäsit tästä videosta, paina tykkäysnappia. Jos sä haluaisit nähdä enemmän videoita, jossa mä vaan puhun vähän järkevimmin kuin niissä edellisissä, niin let me know. Jos sä et halua, niin let me know as well. Joo, joten peace. Spend your days on a 9 to 5, you waste your time on the central line. What do you love? Tosi